Tervetuloa Tammenkotiin. Ensimmäinen vuosi YouTubeen. Oliko tässä mitään järkeä? Lyhyesti uusille katsojille. Tämän kanavan nimi on siis Tammenkoti. Loin kanavan syksyllä 2023 ja aloin luomaan kanavalle sisältöä sitten keväällä 2024. Kanavalla intoillaan luonnosta, sen ennallistamisesta, kestävistä puutarhanhoitomenetelmistä ja permakulttuurista. Jos tämä viimeinen termi on sulle vielä vieras, niin se tulee englanninkielen sanoista permanent agriculture, eli permaculture, ja sillä tarkoitetaan tämmöistä menetelmää tai ehkä filosofiaa, jossa havainnoidaan luonnon ilmiöitä, luonnon mekanismeja ja niin sanotusti pyritään silittämään vastakarvaa niiden kanssa, eli hyödynnetään näitä samoja energiatehokkaita menetelmiä puutarhanhoidossa ja maataloudessa niin, että syntyy itseään ylläpitäviä ja biodiversiteettia lisääviä järjestelmiä. Yksinkertainen esimerkki tästä on yrttispiraali. Laitan tuohon linkin videoon, jossa neuvon kuinka semmoinen rakennetaan. Sukelletaan ihan pian tähän YouTubeen ja sisällön tuottamiseen ja mitä se käytännössä mun elämässä on tarkoittanut, mutta pohjustukseksi kerron sulle nyt lyhyesti vähän, että kuka mä oon ja minkälaiset lähtökohdat mulla on tähän sisällön tuottamiseen. Mä oon siis koulutukseltani yleislääketieteen erikoislääkäri ja toivon mukaan tuleva päihdelääkäri. Työskentelen terveyskeskuksessa ja osan aikaa riippuvuuspotilaiden kanssa. Mulla ei siis ole mitään tämän kanavan aiheeseen liittyvää koulutusta. Mä en ole biologian, mä en ole puutarhanhoidon enkä maatalouden ammattilainen ja kaikki mun sanomiset kannattaakin ottaa tavallaan siitä näkökulmasta lähtöisin, eli että kaikki mun tällä kanavalla kertomat asiat on pitkälti mun omiin kokemuksiin ja selvitystyöhön perustuvaa. Mulla toki on siis tieteellinen koulutus ja pyrin lähestymäänkin näitä asioita tavallaan tieteellisestä näkökulmasta. Jos joku asia on aivan täysin perätöntä, niin en haluaisi semmoisia tällä kanavalla levittää. Ajava voima tälle kanavalle on mun kova kiinnostus luontoa kohtaan. Minkäänlaista tuottoa tai voittoa mä en tällä kanavalla tavoittele. Se kannattaa myös nyt sitten huomioida tässä, kun puhun, että minkälaista tämän sisällön tuotto on ollut ja mitä se mulle on tarkoittanut. Sanotaan nyt vielä sen verran, että aloitin täysin nollasta. Toki mulle YouTube ja muut somealustat on jo käyttäjänä tuttuja, mutta sisällön tuotto, somealgoritmit, videoeditointi oli mulle kokonaan täysin uutta. En ollut eläessäni ensimmäistäkään videota ennen tätä editoinut. No, miksi aloin sisällöntuottajaksi ja mitkä tämän kanavan tavoitteet ovat? Lyhyesti, tämä aihe on mulle todella tärkeä ja en vain pysty olemaan hiljaa siitä. Tässä alkoikin käymään vaimoa jo sääliksi, kun se jatkuvasti joutuu näille mun horinoille altistumaan ja sen verran rupesi läikkymään yli tämä mun kiinnostuksen kohde, että ajattelin, että miksipä en tätä tekisi sitten videoformaatissa isommalle kuulijakunnalle. Sehän tässä niin kuin se keskeinen tavoite onkin, eli tavoittaa mahdollisimman paljon ihmisiä, jotta tällä mun viestillä olisi mahdollisimman suuri vaikutus. Nämä tykkäykset ja katsojakerrat ja tilaajamäärät ei ole tässä mikään itseisarvo, vaan ennemminkin ajattelen, että se on tietynlainen työkalu saada sitä näkyvyyttä. Mun hyvinvointi tai yöunet ei ole siitä riippuvaisia. Jos mun tavoite on kuitenkin saada mahdollisimman moni näkemään tämän mun viestin ja ehkä muuttamaan jollain lailla toimintatapojaan, niin enemmän tätä tapahtuu, jos useampi ihminen näkee mun tuottamaa sisältöä. Mä ajattelen, että muuttamalla mun omia toimintatapoja mä pystyn vain rajallisen määrän vaikuttamaan esimerkiksi mun ympäröivään luontoon tai mun valinnoilla vaikuttamaan, että paljonko resursseja mä maailmasta kulutan. Mutta jos mun viesti tavoittaa edes muutaman ihmisen, niin se on heti moninkertainen määrä siihen, mitä mä pystyisin parhaimmillaankaan omalla kohdalla omassa elämässäni tekemään. Tästä vähän aasinsillalla päästään siihen, että mä aika pitkään etsin tätä tavallaan kanavan tyyliä. Jos katsot esimerkiksi suosituksia tai tutoriaaleja siitä, että miten videota ja nykyään lyhytvideoita kannattaisi tuottaa, jotta saisi maksimoitua katsojaluvut, niin hyvin paljon suositellaan semmoista klikkiotsikointia ja hyvin nopeatemposta, ei kovinkaan syväluotaavaa ja mun mielestä katsojaa aliarvioivaa sisältöä.
Mä ajattelen, että tämä on vähän semmoinen nopea TikTok-mainen kontentti, on mun mielestä vähän niin kuin pikaruokaa tässä maailmassa, ja mä ajattelisin, että mä haluan tuottaa kuitenkin erilaista materiaalia erilaisiin tarpeisiin. Kyllähän tässä semmoinen ristiriita on, että jos mä haluaisin nyt juuri niitä aikaisemmin mainittuja katselukertoja ja näkyvyyttä tälle viestille, että mun on kuitenkin pakko mennä vähän siihen suuntaan, että valitsen aiheet, teen editoinnit, otsikoinnit siihen tapaan, että se ison osan ihmisten mielenkiintoa kuitenkin herättäisi. Tavoite on kuitenkin, että en menisi liian syvälle tähän päätyyn, koska mun mielestä tämmöinen nopea, hyvin viihteellinen, klikkiotsikkomainen sisältö on keskeisessä osassa ihmisten pahoinvointia ja yhteiskunnallisia ongelmia. Ja tämmöistä palautetta olen saanutkin, eli että tahti pysyisi rauhallisena ja sisältö asiapitoisena. No, mitä ensimmäinen vuosi YouTubessa opetti? Aivan ensimmäisenä täytyy sanoa, että tämä on ihan järjetön aikasyöppö. Varsinkin, koska olin kaikelle tälle aika uusi. Videoeditointi oli mulle täysin uutta ja tavallaan sen opettelu alussa on aika semmoista manuaalista ja työlästä. Mun kuvaamistekniikat ja muut ei mitenkään palvele semmoista virtaviivaisuutta siinä, joten aluksi tämä vei ihan hirveästi aikaa. Lopussa se vei enemmän aikaa sen takia, koska siinä alkoi jo kehittyä ja sitä halusi lisätä kaikenmoisia nippeleitä sinne, pieniä efektejä, musiikkia, ääniefektejä. Ehkä ne omat odotukset sille laadulle kasvo, joten se työmääräkin oli sitten aika kova. No, itse työskentelen täydellä työajalla ja ruuhkavuosien keskellä videoeditoinnille aika piti raapia sitten yöunista, ja no, ei ole varmaan vaikea kuvitella, että se pidemmän päälle ei ole kauhean kestävä konsepti. No, muita havaintoja tästä oli, että aika tunnettukin asia, mutta oman äänen kuuleminen nauhoitettuna tuntuu aivan kamalalta. Vielä kamalampaa on hypätä kameran eteen ja tuntuu todella epäluonnolliselta puhua kameralle ilman, että täällä on ketään muita ihmisiä paikalla ja ajatella, että sen sitten kuitenkin toinen ihminen siellä toisessa päässä katsoo kuin olisi tässä läsnä. Musta tuntuu todella epämukavalta katsoa niitä kanavan ensimmäisiä videoita, mutta mä oon kuitenkin ajatellut, että mä ne siellä säilytän, koska ne on tietyllä lailla osa tätä mun matkaa, oppimisprosessia, ja vaikka ne nyt mitään katsojamääriä sinne generoikaan, niin ehkä ne on siellä muistuttamassa, että eteenpäin on tultu. Yhdessä kesässä voi kuitenkin aika paljon kehittyä. Ihan tuossa loppukesästä mulla oli vaihe, että mä korkeimmillaan julkaisin jopa 3 videoa viikon sisään, mikä ei missään nimessä ole kestävä tahti. Siinä oli jotenkin semmoinen täysin itse luotu paine siihen, että haluan saada ne tietyt aiheet vielä tänä kesänä ulos, ja mulla oli siinä vähän kesälomaa, niin mulla oli semmoinen pieni aikaslotti, johon mä yritin sitten mahduttaa melkein pelkkää videon tekoa ja editointia. Ja ei ole varmaan vaikea arvata, mihin se johti. Mä aloin aika kovaa uupua tähän videon tekoon. Mä sanoisin, että mun viimeisistä videoista, esimerkiksi tämä Terhosta Tammeksi video, siinä ehkä vähän välittyy semmoinen tietty uupuneisuus tähän videoiden tekoon, vaikka mun mielestä tunnelmaltaan ja aiheeltaan se oli tosi onnistunut video ja se oli mulle todella tärkeä video. Mä ehdottomasti halusin saada tämmöisen henkilökohtaisen kunnianosoituksen Tammia kohtaan ulos, ja tosiaankin video onnistui hyvin ja se sai tosi hyvin katsojiakin ja mä oon siitä tosi iloinen. Mutta niin, tämä liian kova tahti ja ehkä liian kovat vaatimukset itseltä tätä kanavaa kohtaan johti siihen, että minä, vaikka olen viimeiseen asti kesäihminen, aloin pikkuhiljaa odottamaan syksyä, kasvukauden päättymistä ja pimeää talvea, että mun ei tarvitse tehdä enää yhtäkään videota. Monet tuli kysymään multa, että eikö nyt harmita, kun ei enää pääse tekemään, että kun sä niin tykkäät pihahommista ja näin, niin mun ihan rehellinen vastaus oli, että mä oon todella tyytyväinen, että tämä on nyt ohi tältä kaudelta. Mulle meni tuossa nyt 2-3 kuukautta, että mä en käytännössä tehnyt mitään kanavaan liittyen. Ihan jotain yksittäisiä shortteja tein, mutta kyllä oli ihan pakko pitää pieni tämmönen täysi tauko tästä hommasta. Mä aika pitkään tämänkin videon tekemistä lykkäsin, mutta nyt kun tuo Suomen Luontolehden
vuoden turhake 2024 valittiin, eli nurmikko, niin se oli niin yksi yhteen mun kanavan kanssa, että pikkusen taas aktivoitui. Päädyin tekemään pientä päivitystä shorttia ja näiden osalta sitä nurmikkovideosta. Laitoin itse asiassa sähköpostia tuon kyseisen Suomen luontolehden artikkelin kirjoittajallekin, ja yhdessä vähän hämmästeltiin sitä, kuinka yksi yhteen meidän tuotokset tässä kohtaa oli. Ja se taas palautti mieleen, että kuinka kivaa tämä homma on ja kuinka samanhenkisiä ihmisiä löytyy paljon, ja nyt on taas tosi kiva palata tähän hommaan, kuitenkin tietäen, että nyt ensi kesänä on vielä pitkä aika. Mutta pitkä sepustus, mutta tämä uupuneisuus, itsensä loppuun polttaminen tämmöisen asian parissa on keskeinen riski, jos aikoo tämmöistä projektia aloittaa. Ja siksi on hyvä asettaa itselleen selkeät tavoitteet ja rajat, että paljonko tähän haluaa uhrata. Minkälaisen vastaanoton tämä koko projekti nyt sitten sai? Lyhyesti sanottuna todella lämminhenkisen ja kannustavan. Mä oon huomannut, että mun lähipiirissä on paljon ollut semmoista innostuneisuutta tätä aihetta kohtaan. Yksi mun hyvä ystävä inspiroitui tästä jopa niin kovaa, että sävelsi ja soitti tunnarin tälle kanavalle. Kiitos Janne. Täytyy myös tässä nyt sanoa kiitos vaimolle, kun on mahdollistanut mulle tämän ajankäytön tämän harrastuksen parissa ja ollut yleisestikin innoissaan tästä koko projektista. Kiitos Helena. Kanava on siis saanut palautetta ja ihan kritiikkiäkin, ja mun mielestä se on tervetullutta. Mun mielestä pelkkä selkään taputtelu ei kehitä ketään, eli kaikenmoinen asiallinen ja rakentava palaute, kriittinenkin palaute on tervetullutta. Mä mielelläni keskustelen näistä aiheista kommenttikentässä, sinne ilman muuta nytkin voi laittaa kommenttia, jos tulee jotain mieleen. Ja tähän liittyen olin tietysti varautunutkin siihen, että tuo nurmikkovideo saa eniten kritiikkiä. Aihe on sen verran jostain syystä tunteita herättävä, että varauduin tosiaan, että sieltä kirpoaa keskustelua. Selvästi eniten kriittisiä kommentteja on tullut sen videon osalta, mutta mun mielestä se ei tarkoita, etteikö semmoisesta aiheesta saisi videota tehdä. Mun mielestä tämmöisissä asioissa on vähän joskus hyvä sohaista mehiläispesään ja seurata, että olisiko joku jopa valmis muuttamaan omaa kantansa, jos kuulee järkevät perusteet. Toisaalta siinäkin videossa oli mukana huumoria ja ehkä semmoista tunteisiin vetoamista, koska mä ajattelen myös, että ihmistä, joka on päätynyt johonkin asemaan tai mielipiteeseen tunnesyistä, niin ei voi järkisyillä perustella pois siitä. Eli kyllä siinä myös ehkä semmoinen tunteisiin vaikuttaminen on tavoitteena. Kanavan selvä yleisömenestys on ollut kompostivideo. Se on saanut moninkertaisesti enemmän katsojia kuin mikään muu video. Ei tullut mikään muu video edes lähelle sen tasoa, mutta mä pidän sitä ehkä jonkinlaisena outlierina. Se oli mun ensimmäinen video, jossa mä menin kameran eteen, ja se näkyy. Mun on inhottava katsoa sitä videoa. Ja ajatus siitä, että se on se, mitä katsotaan kaikista eniten, vähän harmittaa, koska musta tuntuu, että mun myöhemmät videot on ainakin mun oman esiintymiseni ehkä niiden aiheidenkin perusteella parempia, mutta toisaalta se kompostivideo on käytännönläheinen, siitä on ihmisille lisäarvoa ja siksi sitä katsotaan. Näitä on välillä tosi vaikea ennustaa, että mikä video uppoaa ja mikä ei. Mä esimerkiksi vähän yllätyin, että tämä pölyttäjystävällinen puutarha ja yrttispiraalivideot ei oikein lähtenyt lentoon. Ehkä ne joskus myöhemmin vielä sitten ottaa tuulta alleen, mutta tämä johti myös siihen, että mä halusin ruveta kokeilemaan vähän eri tyylejä. Mä halusin kokeilla vähän nopeampaa leikkausta, mä halusin kokeilla enemmän efektejä. Suurin osa mun videoista on vähän tämmöisiä luennonomaisia, mikä ei siis sinänsä ole mikään mun mielestä ongelma, mutta se ei ehkä kaikkien mielenkiintoa samalla lailla pidä yllä. No sitten mä kokeilin myös tämmöistä, se mun ämpäriperunoiden kakkosvideossa Perunamatkani kuvauksissa mä kokeilin sellaista, että laitan vaan periaatteessa kameran päälle yhdellä otoksella ilman käytännössä mitään esivalmisteluja, rupean tyhjäämään ämpäreitä ja siinä samalla puhun. Ja oli kiva huomata, että se tuntui aika luontevalta. Mä huomaan, että on helpompi puhua, kun tekee samalla jotain. Et sitten jos vaan tässä kameran edessä tököttää jäykkänä, niin on vähän vaikea sujuvasti nimenomaan nyt tälle elottomalle kameralle tässä vain jutella. Ensimmäisten videoiden joukossa oli myös tämä voikukka- ja kirvavideot, jotka käytännössä tein sillä lailla, että menin joku päivä pihalle, katoin, että tässä olisi tämmöinen juttu, laitoin kameran päälle ja menin nurmikolle makaamaan ja aloin puhua. Ja siitä tuli videot.
Ne oli myös tosi matalaa energisiä videoita tehdä. Ja se oli tosi kivaa tehdä niitä videoita. Ne aiheet oli sillä lailla helppoja mulle, niin niistä oli kiva jutella. Ehkä tämä tyyli vielä tässä muotoutuu matkan varrella ja palautetta tosiaan saa antaa. Alkaa tulla vähän pimeä täällä, mutta mitäs vinkkejä mä voisin aloittelevalle YouTuberille antaa? No tietysti keskeinen kysymys monen mielessä on, että paljonko tällä tienaa rahaa? Minä en ole tienannut penniäkään. Itse asiassa olen aika pitkälti miinuksella, jos miettii, että on joutunut ostamaan 3 jalkaa kameratelineeksi, mikrofonit, ja tietysti käyttämään tähän tolkuttomasti omaa aikaa. Joku rahallinen arvo sillekin tietysti voisi asettaa. Aluksi kuvasin ihan vaan omalla vanhalla puhelimella, niin sitten päivitin puhelinta ja mielestäni ainakin videon laatu siinä vähän parani, mutta jälleen kerran rahaa kuluu, eli paljon ollaan miinuksella. Jotta tällä pystyisi esimerkiksi mainostuloilla YouTuben kautta tienaamaan, niin tietyt kriteerit pitää täyttyä. Pitää olla 1000 tilaajaa ja vuoden sisällä 4000 katsojatuntia. Mulla ne ei täyty vielä lähellekään. En mä nyt tiedä, onko sillä mulle hirveästi väliä. On se tietynlainen merkki siitä kasvusta, mutta mä en niinkään sitä rahantuottoa tässä kuitenkaan tavoittele. Rahantuottoon YouTuben tai sisällöntuoton kautta on toki muitakin väyliä. On sponsoreita, on erilaisia lahjoitusväyliä, jäsenyysohjelmia, voi myydä omia tuotteitaan tai kurssejaan, promota omaa bisnestään näiden kanavien kautta ja tavallaan sitä kautta lisätä näitä tuloväyliä, mutta ihan puhtaasti YouTuben kautta se on kuitenkin kohtalaisen korkealla se rima, että pystyy mitä merkittävää rahaa tästä tienaamaan. Varmaan Suomessa on aika vähän semmoisia sisällöntuottajia, jotka pelkästään YouTube-videoilla pystyisi tulla toimeen. Varsinkin jos ei valmiiksi ole jo tunnettu enemmän tai vähemmän. Yksi vinkki on vaikuttaa usealla eri alustalla. Sikäli kun lähdet nollasta, niin kuin minäkin, niin kannattaa hyväksyä se, että sun ensimmäiset 10-20 videoa on surkeita. Ne on huonoja ja sua inhottaa katsoa niitä ja niin se nyt vaan on. Tässä asiassa, niin kuin monessa muussakin asiassa elämässä, niin ei voi aloittaa vasta kun on siinä hyvä, vaan ensin pitää kulkea se polku ja nähdä se kehitys, tehdä se työ. Pikkuhiljaa, jos jokainen video on entistä parempi, niin lopulta se video numero 50 on jo aika hyvä. Siinä se onkin tavallaan ehkä se isoin kynnyskysymys. Just press record. Eli paina nauhoita nappia, hyppää kameran eteen, suosittelen menemään kameran eteen. Ihmiset tykkää nähdä ihmisen ja tavallaan vaikuttaa ihmisen kanssa sen sijasta, että näkisi vaan maisemakuvaa tai jonkinlaista stock-fotomateriaalia ruudulla. Mä suosittelen, että keskity siihen, että minkälaista lisäarvoa sä pystyt tarjoamaan. Mitä tarjottavaa juuri sulla olisi. Esimerkiksi tässä omassa genressäni paljon fiksumpia, paljon pätevämpiä, paljon esiintymiskykyisempiä, paljon parempia videoeditoijia. Niitä löytyy vaikka kuinka paljon. Mutta se mitä ne ei ole, niin ne ei ole minä. Niillä ei ole mun persoonaa, niillä ei ole mun huumoria tai tyyliä kertoa näistä asioista. Ja esimerkiksi siihen kannattaa silloin panostaa. Tämä on esimerkiksi se, mitä mulla on tarjottava näiden itse aiheiden lisäksi. Sen myötä, kun mä tulin tavallaan tämän YouTube-homman kanssa kaapista ulos ja kerroin ihmisille, että mulla on tämmöinen projekti, niin tosi moni on tullut mulle kertomaan, että heillä on ollut samoja ajatuksia, että heillä on tämmöisiä intohimon kohteita tai rakkaita aiheita, joista ne on tosi innostuneita, jos ne haluaisi puhua. Mutta kynnys aloittamiselle on luonnollisestikin aika suuri ja totta kai suurin osa mun kavereista on ruuhkavuosien keskellä, niin ihan nämä arjen rajoitteetkin on semmoisia, jotka sitten luo estettä ja kynnystä. Lähipiirissä esimerkiksi lautapeleistä, metallimusiikista, fantasiahahmojen luomisesta, mielenterveydestä, tämmöisistä aiheista on monella tietoa ja haluaisi samalla lailla kuin minä tällä kanavalla välittää sitä viestiä enempää ja tavoittaa ihmisiä, jotka ehkä näitä asioita pohtii. Eli jos sä oot yksi tämmöisistä ihmisistä, niin voisiko tätä nyt sitten suositella? Mä sanoisin, että varovainen kyllä. Se riippuu tosi paljon sun tavoitteista ja persoonasta. Itselläni tosiaan tämä on harrastus, että jos sä tavoittelet ammattimaisuutta tässä, niin sitten on hyvä huomioida, että mitä tämä tulee vaatimaan. Samanlaisia vapauksia ei tule olemaan varsinkaan alussa, koska sun pitää tavallaan se
hyväksyä, että tietyllä lailla asiakas on aina oikeassa, vaikka periaatteessa sulla olisi hyvää sisältöä, sulla olisi hyvä tapa sen viestiä, mutta ihmiset ei sitä katso, niin sä et saa siitä mitään tuottoa siis. Ja sitten taas toisaalta, jos ottaa sponsorisopimuksia ja tämmöisiä, niin siinä aina vähän vaarantuu se oma autenttisuus. Ihan tämmöisenä vapaalentäjänä meneminen voidaan mieltää ehkä semmoiseksi aidommaksi, mutta tosiaan siinä on se uhka, että tästä ei saa mitään rahaa. Tämä on se somen ja vaikuttamisen raadollisuus, joka on tullut kyllä hyvin tässä esiin. Tämä ei varmastikaan mielenterveydelle hyväksi, jos tätä tekee tietyllä lailla pakolla, että oma leipä on kiinni tässä. Itselläkin se pieni uupuneisuus sieltä jo alkoi hiipiä, ja voisin kuvitella, että jos siinä kohtaa olisi ollut vaan pakko tehdä videota toisen perään, aina vaan olla kontakteissa, hakea näkyvyyttä, niin siinä olisi aivan varmasti palannut tosi nopeasti loppuun. Ei mikään ihme, että somevaikuttajilla, kaikilla tällä alustalla työskentelevillä on aika paljon mielenterveysongelmia. Ja valitettavan harva näkee sitä puolta, ja esimerkiksi nuorille ihmisille saattaa tulla hyvin vääristynyt kuva sitä kautta siitä, että mitä se hohdokas some-elämä on. Ennemmin tai myöhemmin tulee varmaan se tilanne myös, että saa hyvin ikävää palautetta, hyvin ikävää kommentointia, jopa semmoista täysin epäasiallista ja uhkailevaa. Ja onkin mun mielestä hyvä, että sitä ennen on vähän tehnyt itselleen selväksi, että miten siihen reagoi. Ja jos on tämmöinen, sanotaanko sosiaalisesti hyvin aistiva, hyvin herkkä ihminen, niin tämmöinen negatiivinen palaute voi kuormittaa tosi paljon ja viedä aika pohjamutiin. Ja sen jälkeen semmoinen ilolla palaaminen sen tekemisen pariin voi olla aika vaikeaa. No, mulle onneksi tässä omassa genressäni on jotenkin tosi ihania ihmisiä. Palaute ja keskustelu on pääasiassa positiivista, ja itse olen huomannut, että tämä on ehdottomasti rikastuttanut mun omaa elämää, ja tosi kovasti odotan jo, että pääsen jatkamaan ensi kaudella. Tähän loppuun vähän vielä tulevaisuuden suunnitelmista. Ensinnäkin mulla jäi yksi jakso Laiskaa puutarhuria kesältä, jota mä en ehtinyt editoida loppuun, ja jotenkin se ei enää sopinut siihen loppukesään. Se oli hyvin pitkälti jo valmis, mutta mä ajattelin, että mä editoin sen tässä loppuun ja julkaisen sen ehkä sitten tuossa lopputalvesta, kun se alkaa olla taas vähän enemmän relevantti. Siinä aiheena on erilaiset puutarhassa käytettävät muovit. Mulla on myös useita aiheita jo suunniteltuna alkukesään, joista mä aion tehdä kyllä videota. Sen lisäksi mulla on tulevaisuuteen selvästi isomman mittaluokan projekteja mielessä, jotka varmasti olisi tosi monelle mielenkiintoisia. Mua kiinnostaisi myös tosi kovaa tehdä videoita tavallaan tämän mun kanavan aiheen ja oman alani risteämiskohdista, esimerkiksi nyt ympäristöahdistuksesta, luontosuhteen merkityksestä terveydelle, tämän tyyppisistä. Mutta nyt toistaiseksi annan kanavan ja oman osaamiseni rauhassa kehittyä. Toivoisin kovasti palautetta katsojilta, ja parhaiten tämän kanavan kuvioista pysyt kärryillä, kun pistät kanavan tilaukseen. Tämän hetken katsojista 90% ei ole tilannut tätä kanavaa, joten kannattaa painaa tilaa-nappulaa. Mutta nyt kesän hulinat on takana, syksyn velvoitteet tehtynä, ollaan laskeuduttu pimeän vuoden aikaan. Nyt on aivan normaalia, että energiatasot on vähän matalammat. Nyt ei tarvitse pystyä samaan kuin valosampaan vuoden aikaan. Toivon, että kaikilla on nyt mahdollisuus vähän rauhoittua, ladata akkuja ja alkaa sitten valon lisääntyessä, kevättä lähestyessä taas kerryttämään nälkää näihin luontoasioihin. Mä toivotan kaikille oikein rauhallista joulua ja lajirikasta uutta vuotta 2025. Heippa!